Niin, tässä selän takana on ollut Oinaan kylän nuorisoseuran talo. Talo on tehty 24 ja ollut toiminnassa. 59 on ollut viimeiset tanssit sitten tässä. Ja tässä oli, selän takana oli myös urheilukenttä. Samoin siellä on ollut ampumarata. Tässä on suojeluskuntalaiset pitäneet kans silloin aikoinaan. Ja kun arvelee, että se on laudasta tehty se talo ja se olisi pitänyt uusia katto tai mutta otettukin sähköt ja sitten katto uusittu, se laho sitten tähän paikan päälle ja sitten piti purkaa tämä, ettei jäänyt semmoiseksi kasaksi tähän. Että erittäin vilkas ollut silloin aikoinaan ja suuri, voi sanoa, että kyläläisten yhteisen näyttämisen meininki ollut silloin, kun on tämmöistä tehty täällä. Samoin tässä on ollut putkat ynnä muut sitten, että ne on pahapäisille jo silloin varattu. Että tässä on muistorikas paikka monellekin. Minä muistelen silloin 60-luvun alussa, niin pitivät vielä, kun talo oli jonkinlaisessa kunnossa, niin nurkkatanssia täällä sitten. Ja sitä tuli pyhäiltainen, sitä tuli Kostamoa myöten, ne pyörillä tuli ja sitten kun tanssit yöllä loppu, niin sitten lähti, tuossa naapurissa oli linja-auto kuljettaja, niin se lähti viemään niitä kostamolaisia poiskin. Että tämmöinen vilkas paikka ollut.